kertaa voi. Voisi Samsa sanoa, meillä on Samsa Simpanen. Ja mä saan sanoa sen, kun joskus on änkyttänyt sitä. Mutta voitko sanoa Samsa, että oltiinko me niinku sun mielestä yksi sun parhaimpia vieraita tähän mennessä? Oh, olitte, ihan ehdottomasti, koska mä en ole naurannut päiväkausiin näin paljon, mitä mä oon teidän kanssanne naurannut. Niin. Hello, täällä tädit tubettaa. Hello. Mistä ja nyt mennään? Me mennään Hotelli Clarioniin Samsa Simpasen kanssa tekemään kimplejä, kahveja, tubevideoja Samsan kanavalle. Eli voi, mehän voidaan keskustella Samsan kanssa ihan mistä meitä huvittaa. Menee varmaan aika levottomaksi, mulla on sellainen tunne. Mielestäni Samsa antoi hienoa palautetta jossain meistä. Sillä tavalla, että me ollaan suht helppoja haastateltavia. Joo. Syystä, että puhetta tulee koko ajan niin. Kummankin suusta. Ei tarvii edes kysyä mitään. Niin sitten mä sanoin Samsalle, vaikkei kukaan kysyy. Niin. Meillä on paljon kaikkea tänään. Joo, sit me mennään vielä Maybellinin tilaisuuteen ja leikkaa mun mummin hiukset. Ah, mä unohdin sun mummin kokonaan, mutta ei se mitään. Nyt on silleen... Mummikin tässä. Joo, nyt nähdään Tiian mummi. Mä oon kuullut Tiian mummista paljon. Onko joku moikka, entä mikä kertoo? Se huus tädit. Huusko. No niin, nyt tultiin Clarion hotelliin ja nähtiin jo Samsa tossa. Samsa lähti hakemaan tytöille kahvia. Niin. Kohta päästään pelaamaan. Me ollaan nyt täällä Clarion hotellissa ja meillä on kimplejä ja kahvia ja Samsa Simpanen. Kyllä, se meni Samsa oikein. Samsa Simpanen. Pidetäänkö bileet? Kuinka monta yritystä voi koko illan on. Mä oon koko illan tätä tankannut. Joo. Hei, minkä väriset nappulat haluat valita? Mä suosittelisin keltaisia. Tiia haluaa siniset, kun Tiia on sininen. Mä oon juonut punaiset, kun mä oon tykkää punaisista. Joo. Niin haluatko noi kauhean rumat vihreät vai haluatko olla positiivinen ja ottaa keltaiset? Saat ihan itse valita. Mulle on opetettu, että naisia pitää totella. Mä tässä kohtaa mä valitsen keltaiset, no koska näin on kerrottu. Kyllä, maailma on syleilevä vihreäkin. No onhan ne kyllä aika rumat, mutta toi oli aika hyvä valinta. Mennään piti tällä. Johdateltu. Laajokatseinen. Anteeksi, mutta tämä nauru on minulle. Minulla on laajakatseisempi silmä kuin heillä. Mä oon sellainen kreikkalainen jumalatar, se näkee kaikin. Avarakatseinen ihminen. Ja nyt ne vetää ihan mun kustannuksella. Mutta villisilmä kuin Pärri Pohmoisi. Mikä se aamun nimi? Mun tekis mieli läppästä, mutta en mä viitti. Eli hei. Professor Maju. Arvoin, että kannattaa tulla Helsinkiin. Negatiiviset energiat on päästetty. Hei, nyt mun piti vaan sanoa, että kuka voitti kimplessä? Tiia voitti. Se on semmoinen syöjätär, koko nainen. Joo. Se söi meidän ihan koko ajan. Sitten se aina vaan hymyilisi, että voi kamalaa, kun mä oon niin pahoillani, että taas söin ja nauraa hihittää vieressä. Tosi vakuuttavaa. Ja tadaa. Ei mä ymmärrä, kun puhuu edes niin kuin vaivihkaa voi. Voitko Samsa sanoa, meillä on Samsa Simpanen. Yes. Ja mä saan sanoa sen, kun joskus on änkyttänyt sitä. Mutta voitko sanoa Samsa, että oltiinko me niinku sun mielestä yksi sun parhaimpia vieraita tähän mennessä? Oh, olitte, ihan ehdottomasti, koska mä en ole naurannut päiväkausiin näin paljon, mitä mä oon teidän kanssanne naurannut. Niin, tää on ihan vatsalihaksia kyllä. Joo, saadaan oma talk show. En mä tiedä, eikö teillä ole jo oma kanava? Mä voisin mennä johonkin parhaaseen katseluaikaan. Joo, prime time. Lauantai kello 9 sauna. Puhumaan vähän telkkaa. Oi että. Joo. Mutta hei, tädit tykkäs kimplestä ja Simsa tykkäs tädeistä. Simsa tykkäs tädeistä. Kyllä. Simsa, menikö se? Se meni melkein oikein. Aina kun mun loppuu tai keskittymys. Heti kun saako yrittää. Se keskittyi johonkin muuhun, niin heti mulle Simpsa. Maju muuten oli tosi paljon sijaiselle. Aina kun se piti painaa kimple-nappia, niin se otti niin näin näistä vettä. Mukapullo, ei, mutta sitten se laittaa sen pois. Taas jatkettiin.
En mä pysty keskittymään. Mäkin olen jo kuitenkin aika vanha ihminen. Mä pysty keskittymään, että liian moneen. Okei, mutta hei, tää oli tämän päivän tämmönen hauskuutus ja me lähdetään jatkaa niin Tiian kanssa matkaa ja me päästetään... Ensi viikon perjantaina, hei, Samsa päästetään. Samsa Simposen, niin ensi viikon perjantaina tulee video julki, käykää katsomassa siellä koko video. Niin. Hauskaa oli. Todella hauskaa. Palataan. Heippa. Moikka. Ja laulas vielä toi. I'm the champion, my friend. Pitäis mä antaa aaltoja? Joo, mä tästä pikkuhiljaa lähdin. Miten musta tuntuu, että miten tää menee aina tällä, että Samsa sanoo aina tolle, että minä tästä poistuisin. Mulla on merkki poistua aina jossain vaiheessa. Sitten se illaakin on vielä siinä aina. Niin. Jo tupekonissa. Koko se oli lähdössä. Mä stalkkasin. Aina jossain nurkalla. Ihan nopea idea tuli tässä, että me voitaisiin alkaa harrastaa kolmen kimppaa. Eli tilaa kolmen kimppa, niin me tullaan paikalle. No niin, mikäs meidän seuraava etappi on, Tiia? 96V mummin hiusleikko. Joo, mä tuun katsomaan. Tiia on puhunut mummista tosi ihanaan lämpimään sävyyn aina. Ja nyt mä näen Tiian ihanan mummin. Mummi ei tiedä tästä mitään. Joo. Tämä on yllätys. Yllätys, yllätys. Tädit tuli käymään. No siis mä oon niinku ostanut joskus tämmöset. Vaikka Jussi, niinku, se lähti siitä, että Jussi oli myös kampaajalla. Ja mä sanoin, että mä voin leikata. Heit ihan läpälikin. Sitten mä leikkasin, että tästä tuli ihan sairaan hyvä, parempi kuin kampala. Siitä lähtien mä oon leikkaillut kaikkia hiuksia. Niin, se on säästö. Jussin iso ja säästö. Koko perheen omani, mummin ja mun tädin. Kyllä ammattilainen voisi siihen jotain sanoa, mutta... No niin, nyt me tultiin nepalilaiseen syömään. Mikäs tää oli, tää Jeti Nepala? Ruoholahdessa. Joo. Maijulon kokemus. Oli muuten viimeksi käytiin, niin tosi hyvät safkat. Siis musta on ollut tässä 100 vuotta. Siis mun mielestä mä oon nähnyt tämän ravintolan tässä, kun mä oon asunut täällä ennen vuotta 2000. Mä en ikinä käy. No nyt tulee. Mahtavat tulee korkattu. Katsotaan mitä me saadaan. Nyt saatiin ruokapöytä ja näyttää todella herkullista. Tiia oli Biotermin tämmöisessä lanseeraustilaisuudessa, missä tämmöiset tuotteet, niin mä pakotin Majuun kokeille, koska tää seerumi on niin fantastinen. Ihana tuoksu. Tää on niinku ihan jotain sanoisinko sitruunainen. Niin, ruohoja. Ui. Sit se levittyy pien pisara. Kattokaa, tietysti vanhankin käsi alkaa kohta näyttää tää. Nyt löytyi kyllä niinku mun näköinen. Ja tää varmaan vähän Tiiankin näköinen. Mut siis niinku, vähän niinku. Mis nyt ollaan menossa? Maybellinin superbileisiin kämppiin, missä on Isaac Elliot ja apua, mä en muista sen suuren meikkitähteen taiteilijan nimeä, mutta joku, joka meikkaa Rihannat ja Jenkki. Kaikki näyttelijät ja mallit. Mut nyt Maybellinin tilaisuuteen. Niin, vielä sinne. Sinne. Jaksaa. Eli nyt ollaan menossa Maybellinin tilaisuuteen. To work with some of the most successful people in the beauty and entertainment industry. Well, I was once a little boy that had a lot of dreams. And I started doing makeup and it's, you know, some cover spots, it's in something, and especially this area is so thin. So the more you put under your eyes, the more it will... Isn't it gorgeous? Nyt Pauliina pääsi meikattavaksi nyt ja... Hey guys! Säilyt hiljaa pois, kun aika parantaa, mut mietin aina sua, kun joku muu mua koskettaa. Everybody, here we go.
Eli ootas vähän. Siis ootas nyt tässä joku. Saanko mä? Okei, painan jotain. Ei sieltä. Ei nyt toi valosammu. Valosammu. Mitä sä teit? Painan tästä. No niin, nyt ollaan tämän päivän juoksut juostu. Viimeinen oli tämä Maybelline. Ihan sairaan ihana tilaisuus. Mitäs Tiia tykkäät mun meikistä? Siis sä hehkut. Joo, nyt onkin... Mieletön. Mä en ehtinyt ottaa niin. Joo, ja nyt on tosi... Katon näitä poskeja. Mun katsuu käyttää tollasta. Joo. Mitä se sävy katoit? Ei, en mä kattonut, niin. Mutta nyt on kiva lähteä kotiin nukkumaan, kun näyttää niin hito hyvältä. Jatketaan taas seuraavassa videossa. Jos tykkäsit, niin voi tilata kanavaa. Hei vaan! Heippa! Tilatkaa tänne tubettua kanavaa! He ovat mukavia.